Minulla on tarkoituksena esitellä oppilas ykköselle, miten käytämme PowerPointia, miten saamme kuvan liitettyä tähän sivuun. Ja koska emme ole samalla paikalla, meidän täytyy käyttää jotain apuvälineitä, ja Teams on tässä suhteessa hyvä työkalu. Menemme ensin sellaiselle kanavalle, jossa olemme molemmat käyttäjiä tai osallistujia. Ja aloitan uuden keskustelun, mutta napsautan tätä järjestä kokous nyt. Ja voin lisätä tähän aiheen näin ja järjestän kokouksen ja tähän pyydän mukaan oppilas ykkösen. Ja nyt odotetaan oppilaan liittymistä. Ja nyt hän on mukana. Näen itseni tai oman videosyötteen pienenä kuvana tässä. Näemme tässä, ketkä ovat mukana. Ja tähän kukaan muu ei pääse kuin ainoastaan ne, joita tänne kutsutaan. Jos haluan pysäyttää tämän oman videosyötteen, napsautan tästä. Sama koskee mikrofonia. Jos saan puhelun, johon pitää vastata, voin vaimentaa tämän oman mikrofonin, ettei se kuulu oppilas ykkösellä. Kolmas kuvake on sitten jaa työpöytä. Ja tässä näemme ne mahdollisuudet, mitä meillä on. Valitsen tästä PowerPointin ja itse näen sen näin, että tässä on punainen kehys, joka tarkoittaa sitä, että oppilas 1 ei näe, mitä minulla on täällä työpöydällä. Ainoastaan sen, mitä löytyy tämän punaisen kehyksen sisältä. Ja jos esimerkiksi haluan raahata tämän kuvan, niin se ei näy, millä tavalla otan sen tästä tiedostohallinnasta, koska tiedostohallinta ei ole tässä valittu. Joten päätän tämän jaon näin ja jaan uudestaan, mutta tässä tapauksessa koko työpöydän. Ja nyt näen, että koko työpöytä on jaettu. Tästä näkyy kaikki ne tiedostot, mitä minulla löytyy. Voin luovuttaa hallinnan ja valitsen tästä listasta, kenelle sen annan. Ja kun hän, oppilas 1, käyttää tätä omaa työpöytääni, niin tähän ilmestyy sitten kuvakkeita, josta näemme, kuka tekee mitäkin. Eli tämän avulla oppilas 1 voi tehdä ohjeiden mukaisesti, niin kuin kokouksen järjestäjä pyytää. Kun olemme valmiit, voimme sulkea tämän jaon. Voin perua hallinnan ja voin lopettaa esityksen. Ja tästä poistun tästä pikakokouksesta.